Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Angelina Jolien tähdittämä psykologinen elämänkerrallinen elokuva maailman parhaasta ooppera-laulajasta Maria Callasista, eli elokuva nimeltä Maria. Tämä elokuva kiinnosti itseäni, sillä Jolien roolisuoritusta kehuttiin ja leffa on ollut alustavissa Oscar-puheessa. Elokuvan on ohjannut Pablo Larraín, jota moni pitää todella hyvänä ohjaajana. Hän on ohjannut muun muassa elämänkerralliset elokuvat Jackie sekä Spencer. Ja nämä molemmat oli varsin toimivia elämänkerrallisia leffoja, niin tälläkin oli ihan potentiaalia olla hyvä. Elokuva kertoo siis Maria Callaksen viimeisistä päivistä Pariisissa 70-luvun loppulla. Elokuva on siis kertomus legendaarisesta oopperalaulajasta, ja tämä itse elokuvakin on vähän niin kuin oopperaa. Siis meikäläinenhän nyt ei ihan hirveän paljon oopperasta juuri mitään tiedä ehkä, mutta tästä tuli vaan jotenkin sellainen fiilis. Tämä tarinan kaari on vähän sellainen oopperamainen. Kohtaukset on kun ne olisi suoraan jostain oopperasta. Tällä hahmolla on tietyn tyylisiä sieltä aiheita on vähän niin kuin tragediaa ja tällaista. Semmoinen oopperamainen tunnelma. Ja ne leffassa kuultavat oopperalaulut oli todella sykähdyttäviä. Tämä elokuva on kuin unta tai hourailua tai haaveita, muistoja. Aivan kuten tämän leffan tarinakin on ja tämän Maria Callaksen mielen maisema, kun hän muistelee ja jopa hourailee elämänsä. Elokuva kertoo tähden viimeisistä päivistä siis, ja se heijastelee samalla myös hänen koko uransa ja elämänsä eräänlaisten takaumien kautta. Callas käy tällaista eräänlaista sisäistä haastattelua ja niin kuin elämänkerrallista kirjan kirjoittamisprosessia, mutta sellaisella ihastuttavan erilaisella tavalla kuin mitä ehkä saattaisi odottaa. Ja se oli aika hauska ja toimiva idea. Callas myös yrittää saada lauluäänensä takaisin, minkä hän sanoo kadottaneensa muutama vuosi sitten. Sitten tässä samalla seurataan hänen ja hänen sisäkkönsä sekä miespalvelijansa arkea ja miten omanlaatuinen ja vastahakoinen diiva Callas oli. Tässä myös seurataan hänen menneisyyttään ja millaisia miehiä ja suhteita hänellä on ollut elämänsä varrella ja sitten se, millaista on olla diiva, suosittu, kaikki haluaa huomiota ja miten paljon hän nauttii siitä, että hän saa osakseen sitä huomiota. Ja tämä oli varsin onnistuneesti tehty. Angelina Jolie, joka siis vetää tämän pääroolin, hän vetää kyllä häikäisevän hyvän roolisuorituksen. Ja kyllä mä nyt ihmettelen, jos ei nyt ainakin Oscar-ehdokkuutta tulisi, tai ehkä jopa pystiä. Muissa rooleissa nähdään muun muassa Pier Francesco Favino, joka tekee tällaisen ihastuttavan mainion roolin Callaksen palvelijana Ferrucciona. Ja tämän Ferruccion ja tämän Callaksen suhde on just sellainen, että Callas on vähän diiva, tekee mitä itse haluaa, kun taas tämä palvelija yrittää vaan tämän niin kuin emäntänsä parasta ja yrittää, ettei hän esimerkiksi käyttäisi liikaa lääkkeitä ja muuta ja pitäisi terveydestään huolta, mutta Callas on omapäinen ja ei ihan kaikkeen suostu, mitä toiset yrittää auttaa, vaan tekee mitä mieli lystää. Alba Rohrwacher näyttelee Callaksen sisäkköä Brunaa. Ja tämän Brunan ja Ferruccinon ja Callaksen suhde on tosi paljon tässä leffassa
esillä. Sitten tässä nähdään Haluk Bilginer, joka näyttelee Aristotle Onassista, jonka kanssa Kallaksella oli aikanaan suhde. Ja Cody Smith McPhee on Mantrax, ja tämä on kyllä hyvin mielenkiintoinen tämmönen hahmo, josta niin kuin Kallas näkee eräänlaista unta, samoin kuin hän aina näkee välillä tätä Onassista unissaan myös tässä viimeisen elossaoloviikkonsa aikana. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, elokuvan ohjannut Pablo Larraín ja käsikirjoittanut Steven Knight. Ja Larraín tekee kyllä varsin mainiota työtä, ja Steven Knightin käsikirjoitus on toimiva, kiinnostava ja erilainen kuvaus. Elokuvan lavastus ja puvustus on todella taitavasti tehty näyttämään 70-luvun lopun Ranskalta, mutta myös takauvissa nähtävät aiemmat vuosikymmenet on toteutettu todella mahtavasti. Ja elokuvassa on hienoja oopperakohtauksia, mitkä on todella hienosti tehty. Ja sen lisäksi tämä Maria kuvittelee tällaisia ooppera-laulukohtauksia keskelle Pariisia. Eli se, että vaikka elokuva on tämmöinen psykologinen draama, niin sen lisäksi se on myös musikaali. Ja tietenkin se on elämänkertaleffa. Niin tässä on oikeastaan kaikki sellaisia, just mistä mä tykkään todella paljon. Toki tässä on vielä vähän se twistinä, että tämä ei ole ihan niinku perinteinen, vaan tämä leffa, tässä pitää niinku vähän ajatella, mitä niinku näkee ja sisäistää se, että ei välttämättä ole kaikille, mutta itse tykkäsin tästä todella paljon. Ja täytyy vielä mainita Edward Lachmanin kuvaus, joka on todella toimivaa, ja tässä paikoin kikkaillaan mustavalkoisuudella ja välillä ollaan väreissä, ja niin se on todella toimiva lisä ja sopii hienosti tällaisen elämänkerta-elokuvan, varsinkin kun elokuvan nykypäivä on 70-luvun lopulla ja sitten mennään siitä aiempiin vuosikymmeniin 50-luvulle esimerkiksi, niin se tuo omanlaista fiilistään. Ja sitten ne oopperakohtaukset on tosi hienosti tehty, kun tämä Angelina Jolien näyttelemä Maria Callas on siellä laulamassa erilaisia kappaleita, ja siis ne on todella hyvin tehty. Mä en ole mikään suuri oopperafani, niin kuin mä ehkä sanoin, mutta niin kuin siellä on semmosia tunnettuja biisejä, ja niin kuin mitä tiedät, jos oot jossain leffoissa nähnyt, missä aina välillä tulee oopperaakin, niin kuin on todella toimivaa. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan semmonen 8,5/10, eli siis tosi iso suositus. Kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan. Tämä tulee ensi-iltaan nyt perjantaina, niin kannattaa käydä katsomassa. Ja kerro hei kommentteja. Aiotko mennä katsomaan tämän leffan? Tai onko sä nähnyt tämän jo? Jos oot, mitä mieltä? Tykkäsitkö? Mitä mieltä olit Angelina Jolien roolisuorituksesta? Mikä on sun mielestä paras Angelina Jolien roolisuoritus? Mitä mieltä sä oot Pablo Larraínin elokuvista ja mikä on sun suosikki elokuva ohjaajalta? Laita kommentteja. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat
muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.